Moi. Tänään onkin todella monta hyvää, tosi tärkeää asiaa tässä. Ja aloitan tästä edellisestä videosta, kun siitä jäi puuttumaan nyt sit niitä, puhuin vahvuuksista ja miten tärkeitä nämä vahvuudet on. Se on todella tärkeä asia, että lapsi tietää omat vahvuutensa. Se nyt liittyy muun muassa hyvään itsetuntoon, parantaa itsetuntoa. Katso se aikaisempi video, niin siellä on pitemmin tästä asiasta. Mutta nyt mä kerron, mulla oli siinä toinen lista, niin nyt mulla on vielä tässä toinen lista. Tämä on niin tärkeä asia, niin kerron nämä mitä tämmöisiä vahvuuksia sitten on lisää täällä. Eli nämä on ihan nimetty luonteen lahjoiksi. Ja täällä on tämmöisiä kuin ahkeruus, anteeksi antavaisuus, anteliaisuus, auttamishalukkuus, erinomaisuus, huomaavaisuus, hyväntahtoisuus, ihanteellisuus, iloisuus, innokkuus, itsehillintä, itsevarmuus, joustavuus, jämäkkyys, järjestelmällisyys, kiitollisuus, kohteliaisuus, kunnioitus, kärsivällisyys, lempeys, luotettavuus, luovuus, maltillisuus, myötätunto, nöyryys, oikeudenmukaisuus, päättäväisyys, rakkaus, rauhallisuus, rehellisyys, rohkeus, sinnikkyys, sitoutuneisuus, suvaitsevaisuus, totuudenmukaisuus, uskollisuus, vastuullisuus, välittäminen, yhteistyökyky, ymmärtäväisyys, ystävällisyys. Todella tärkeitä. Tai hyviä, nämä on todella hyviä piirteitä ja näitä tuo aina ajatelleeksikaan tällaisia. Ja sano sille sun lapselle tai nuorelle ihan päivittäin jotain, huomaa jotain hyvää, mitä se on tehnyt. Ei vaan niitä, että on saanut vaikka 9 koulunumeroista, että no nyt sä oot tosi hyvä, sä sait noin hyvän numeron. Tai että sä juoksit 1500 metriä 6 minuuttia, että ihan mieletöntä. Ei tämmöisistä suorittamisista. Ne ei ole niin tärkeitä kuin sitten tämmöiset, niin kuin, että huomaa tämmöiset piirteet, luonteen lahjat itsessään. Esimerkiksi sä voit sanoa, että sä olit niin joustava tänään, kun puhuttiin, että ei mennäkään tänään nyt sinne ostaa sitä sun ihanaa lelua, sun kivaa lelua, minkä sä olisit halunnut. Kyllä äiti oli niin iloinen, kun sä olit kyllä tosi joustava tässä tilanteessa. Tai sitten sä voit sanoa, että voi että, kun äiti on niin, tuli niin hyvälle mielelle, kun sä olit niin lempeä sun veljäs kohtaan tänään, kun sä silitit sitä. Tai sä pidit sylissä meidän kissaa. Sä osoitit sille niin lempeyttä ja semmoista hoivaa. Ja siinä edellisessä videossa mä tosiaan, näitä voi käydä ihan lasten kanssa tai lapsen kanssa tai nuoren kanssa läpi näitä, vaikka huomaavaisuus. Sen mä yleensä nostan ihan tärkeimmäksi täältä ensimmäisenä käsiteltäväksi. Eli toisen huomioon ottaminen. Ja sen läpikäyminen, ihan että mitä se tarkoittaa, mitä on toisen huomioon ottaminen. Ja sitten siitä on olemassa myös tehtäviä, että se sisäistyy sitten hänelle. Nyt mennään sitten itse aiheeseen, tämän päivän aiheeseen. Niin mä oon aika monien ryhmien jäsen tuolla sosiaalisessa mediassa, muun muassa Facebookin ryhmissä, joissa aiheena esimerkiksi tämmöinen riippuvuuskäyttäytyminen, ja sieltä on saanut aika paljon näitä esimerkkejä, mitä käytän tässä.
ja muutenkin tota materiaalia. Plus sitten ihan tämmöisestä live-ryhmästä tai ryhmistä on saanut todella paljon kokemusta on. Ja tota, sitten nämä esimerkit ja tämä tieto on vuosien varrella ihan 130 vuoden aikana kertynyt. Olen tosiaan kirjoittanut tämän kirjan Läheisriippuvuus, vanhemmuus ja tunteet, kiusaaminen kuriin. Ja niihin nämä mun videotkin liittyy tähän kirjaan ja siihen aiheeseen. Plus, että on se koulutustyöpaja, sitten, mikä 7 x 3 tuntia. Joo, niin tämä aihe on nyt sitten tänään, itse asiassa tässä on 2 vielä tämmöistä pienempää aihetta. Mutta mietitään nyt asiaa, että on vaativa lapsi ja sitten helppo lapsi. Ja sitten tietysti siitä on siitä väliltä sitten voi olla lapsi. Mutta tota, nyt lähdetään siitä, että mä voin itse nyt sanoa ihan näin, että mulla on 3 poikaa ja he ovat nyt, no vanhin on 21 vuotta ja sitten siitä 2 vuotta aina alaspäin. Ja tota, siinä mielessä on todellakin kokemusta tästä asiasta, ihan omakohtaista kokemusta. Ja otetaan nyt vaikka esimerkiksi tämmöinen tapaus, kun lapsi on siinä vähän alle 1-vuotias ja on semmoinen vaihe, kun pitää piilottaa yksinkertaisesti kaikki tavarat, mitkä on vaarallisia tämmöiselle tämänikäiselle lapselle. Ei tarvitse koko ajan sanoa ei, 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 mutta televisiota nyt ei pysty laittaa pois tai ei nyt tarvitse laittaa pois. Joten meidän perheessä oli sitten niin, että alle 1-vuotias taapero sitten meni sinne television luokse. Ja sitten minä menin ja otin nätisti ja sanoin, että ei. Ja otin pois. Ja sitten tämä mun vaativa poika niin meni uudestaan siihen television luokse. Minä tein taas saman, että ei, että television luokse ei saa mennä. Ja otin pois. Ja tätä jatkui sitten niin, että noin 20-30 kertaa otin aina pois hänet tuosta television edestä. Ja hän ei uskonut siis sitten todellakaan, niin kuin 20-30 kertaa piti tehdä tämä. Ja aika usein kävi niin, että siinä meni joko mulla hermot tai sitten meni sillä taaperolla hermot. Että tätä voi sanoa vaativaksi temperamentiksi. Ja tämä on niin kuin synnynnäistä tämä temperamentti. Se voi sitten muovautua sitten kasvatuksen ja ympäristön mukana sitten vuosien varrella. Mutta jokaisella lapsella on syntymätemperamentti. Ja nyt sitten meidän keskimmäinen pojista niin kävi niin, että hän meni television luokse silloin alle 1-vuotiaana. Ja tota, mä sanoin ei ja laitoin pois parin metrin päähän sitä televisiosta. Ja hän uskoi 3. kerralla, suurin piirtein aina noin 2-3 kertaa, niin hän uskoi sitten, että siinä ei mennä. Ja sitten meidän kaikista nuorimmainen, niin hän oli kaikista helpoin on ollut. Ja tota, hänelle riitti ihan 1 kerta, useimmiten 1-2 kertaa. Joo, eli se ero on vaativalla ja helpolla lapsella. No sitten tämä nyt liittyy moneen muuhunkin asiaan sitten vaativalla lapsella ja helpolla lapsella ja siltä välillä olevalla lapsella. Niin nyt sitten, kun hän kasvaa vähän isommaksi, niin otetaan nyt vaikka tämmöiset, jos on tapahtunut joku riita tai näin. Ja tota, sitten vaativalle lapselle tai nuori, kun hän on kasvaa teini-ikään ja näin, niin hänen kanssaan käydään sitten samat keskustelut useinkin jopa 20 kertaa tai enemmänkin. Vanhempien täytyy rauhallisesti vaan
Hän ymmärtää, että hän on syntynyt vaativaan temperamenttiin. Hänen on tarkoitus hieman, täytyy sanoa, niin kuin koetella vanhempia ja opettaa myös vanhemmille tärkeitä taitoja itsestään. Tai siis opettaa huomaamaan ehkä vanhemmissa itsessään olevia tunnetaitojen puutteita. Ja ehkä sitten vähän kehittää niitä. Mutta tosiaan samoja keskusteluja ihan todellakin niin kuin rauhallisesti, vaan ajatella näin, että se kuuluu nyt tähän aiheeseen, että mun tehtävä on vanhempana keskustella näistä aiheista. Tai tästä aiheesta vaikka sitten se 20 tai 30 kertaa. Se on tämän lapsen parhaaksi. Siitä tulee ja arvostaa näitä kaikkia temperamentteja, koska ne on todella hyviä. Että niistä tämmöisestä vaativastakin temperamentista sitten voi isona tulla, kun se oikein vanhemmat sen ottaa, niin sen voi kääntää todellakin vahvuudeksi. Joo, sitten osalla lapsista on saatu luonteen lahjana herkkyys. Ja nyt tiedän noista ryhmistä tämmöisen esimerkin, että tyttö ja poika. Ja tyttö oli todella herkkä luonteeltaan. Ja pojalla sitten ei ollut tätä ominaisuutta. Ja heidän perheessä oli alkoholismia. Ja toinen vanhemmista oli alkoholisti. Ja sehän sitten vaikutti tähän herkkään tyttöön paljon paljon voimakkaammin kuin tähän poikaan, johtuen tästä herkkyydestä. Ja samalla tavalla ihan normaali perheessäkin, vaikka ei olisi mitään riippuvuuksia, niin kannattaa ottaa huomioon, jos on herkkä lapsi, niin hän ottaa kaikki itseensä paljon vahvemmin. Useimmiten hänelle riittää vain rauhallisesti puhuminen ja ei missään nimessä tarvitse mitään vaikka miettimispaikkaa tai tämmöistä käyttää. Ja sitten haluan ihan nyt tässä ottaa esille, että kaikki ymmärtää tämän, miten vanhempana, mä teen muuten vielä ihan erikseen siitä vielä yhden videon, missä kerron näistä syistä, että minkä takia esimerkiksi nyt ei saisi niinku hermostua lapselle. Siihen on tosi monta hyvää syytä. Annan nyt yhden esimerkin tässä ja tämä liittyy myös meidän perheeseen, koska meidän vanhin pojista oli tosiaan tämmöinen aika vaativa. Ja mä itse ihmettelin, että mikä hänessä oli, kun päiväkodissa ei ollut mitään ikinä. Mä kysyin aina, niin eikö tosiaan yhtään mitään niin kuin siellä huomata siellä päiväkodissa. Ei yhtään mitään huomattu. Yhden kerran kävi niin, että hän oli esikoulussa ja mä olin nostanut hänelle kurahousut ja hän ulkona siellä kivellä hakkas niihin sillä tavalla, että tuli reikä siihen. Ilmeisesti meillä oli jonkunlainen sitten riita siinä ollut tai pieni semmoinen riita ja hänellä helposti jäi tunteet niin päälle. Et se oli ainoa, mitä päiväkodissa tapahtui, mutta mietin, että kun on näin, okei, että on vaativa temperamentti, että sehän on ok, mutta jotenkin niin kuin mulla oli semmoinen tunne, että jotain muuta nyt ehkä liittyy tähän häneen, että mä halusin tietää sen. Ja varasin ajan ihan tämmöisestä toimintaterapiapaikasta. Ja siellä ei todettu sitten yhtään mitään. Ja sitten mä varasin myös, me käytiin perheneuvolassa, jossa sitten he kauheasti, mentiin semmoisen huoneeseen, jossa he tarkkailivat niin meitä, nämä
tädit sitten tarkkaili meitä, kun me oltiin tämän lapsen kanssa siellä leikkimässä, että tutkivat sitä meidän vuorovaikutusta ja ajattelivat, että meidän perheessä on jonkinlainen vuorovaikutusongelma tai niin kuin se liittyy siihen, mutta eihän se siihen liittynyt, että me se jäi niin kuin arvotukseksi, että mikä hänellä oli. No sitten itse lähdin opiskelemaan erityispedagogiikkaa, luin niiden perusteet ja siellä tuli tämmöinen ilmiö kuin sensorisen integraation häiriö. Eli se liittyy aisteihin. Ihmisellähän on 5 eri aistia. Jos mä nyt muistan kaikki sanot tässä. Näkö, kuulo, haju. Sanoinko mä maku. Ja tasapaino, liikeaisti. Tai tasapaino ja liikeaisti, ne on yhdessä. Ja sensorisen integraation häiriö on silloin tavallaan niin kuin, kaikki aistithan menee aivojen kautta. Ja silloin kun siinä aistijärjestelmässä on jonkunlainen häiriö, pienikin häiriö, niin silloin puhutaan sensorisen integraation häiriöstä. Luin ihan niin kuin, hulluna sitten ihan tämmöisen paksu kirja tästä aiheesta. Ja se liittyy nyt siihen, että hirveän tärkeä lapsille on konttausvaihe ja ryömimisvaihe. Ja ihan kohdussahan alkaa jo tämä niin kuin aivojen hermoverkot kehittyä. Se liittyy näihin liikkeestä. Liikkeet on todella tärkeitä siinä näiden hermoverkkojen ja aivoyhteyksien kehittymisen kannalta. Ja kun vauva konttaa, niin siinä on se ristikkäisliike, joka aikaansaa tätä kehitystä, hermoverkkojen kehitystä. Ja sama konttaamisessa, konttaaminen on vähän erilaista sitten. Siinä kehittyy myös nämä hermoverkot. No meidän vanhimmalta lapseltahan jäi väliin sitten, hän vaan ryömi silleen, että veti itseään eteenpäin. Et ei oikeastaan edes kunnolla ryöminyt, vaan niin kuin veti itseään eteenpäin. Et se oli siinä loppuvaiheessa taisi vähän olla semmoista ristikkäisliikettäkin, mutta konttausvaihe jäi sitten kokonaan pois. Ja tämä sensorisen integraation häiriö, niin sitä sanotaan myös, no aistiherkkyydeksi voidaan myös sanoa, että ajatellaan, että siellä voi olla vaikka, että sä et tunne vaikka kylmää tai kuumaa niin hyvin, tai sitten sulla on todella herkkä tuntoaisti, että sä et kestä niinku vaikka vaatteita iholla, että sä hermostut siitä, että sulla on vaatteita iholla, tai sitten sä meet portaita, sä et hahmota sitä porrasta siinä edessä, vaan sä niinku kompastut sen takia, että sä et pysty aistimaan sitä edessä olevaa porrasta, tai sitten sä törmäilet ihmisiin tai sä törmäät johonkin pylväisiin tai näin. Ja meidän vanhimmalla oli sitten tämmöisiä, niin kuin, joitakin oli tämmöisiä sitten, kun mä luin sitä kirjaa, niin koko ajan, että ei. Että hänellähän on ollut aina, että hän käy niin kuumissa suihkuissa, että kukaan meidän perheestä muu ei pysty käymään niin kuumissa suihkuissa. Se oli ihan tulikuumaa, että tuli ihan höyryä. Se oli joka kerta. Ja se oli yksi, niin kuin mä ajattelin, että no olisikohan hänellä tätä nyt sitten. Ja sitten siinä kirjassa oli myöskin, että sä voit testata ainakin jonkunlaista tämmöistä semmoinen niin kuin suuntaan antava testi. Eli pyöritä tuolissa tätä henkilöä. Mä en nyt muista, onko se puolen minuutin ajan pyöritä sitä henkilöä ja sitten pysäytä. Ja katso silmiä. Ja jos ne mustuaiset liikkuu näin edestakaisin, niin silloin on ihan ok. Mutta silloin, jos pyörimisen jälkeen seisoo paikallaan mustuaiset, niin se viittaa siihen, että olisi tämmöistä sensorisen integraation häiriötä. No, me tehtiin sitten testiä vanhimman kanssa. Kuinka ollakaan, niin ne mustuaiset pysyivät siis hänellä paikalla tämän pyörityksen jälkeen. Eli viittasi juuri siihen
häiriöön. No sitten tehtiin hänen kahdelle nuorimmalle veljelleen sama, totta kai sama testi sitten. Ja heillä molemmilla pyörityksen jälkeen niin mustuaiset meni näin edestakaisin. Että näin tuli todistettua, että no sitten mä tiesin, mä luin tosiaan paljon siitä ja sitten meillä oli myös varhaiskasvatuksessaan töissä, niin päiväkodissa ja siellä oli semmoinen iso mappi tai paksu mappi liittyen tähän häiriön kuntouttamiseen ja siellä oli sitten tosi paljon ohjeita, no siihenhän on liikelääke, eli keinuminen ja hyppiminen ja juokseminen, takaperin juokseminen, ihan niin kuin kaikki mahdollinen liike. Et sitten nämä terapeutit tietää tarkemmin, mä en ole sen niin paljon lukenut, että mä tietäisin, että mikä liike mitenkin, mutta sitten tietenkin hän liikkui itsekin todella paljon ja varmaan itse sen luonnostaan niin kuin ymmärsi, että mä tarviin tosi paljon liikettä. Niin kuin kyllä meidän muutkin pojat, muut kaksi poikaa liikkuvat tosi paljon, olivat todella aktiivisia ja painivat. Ja meillä oli täällä hippaa melkein joka toinen päivä vähintään, että mentiin ympäri kämppää ja hippaa leikittiin ja kiipeilyteline hippaa ja mentiin tuonne ulos. Mutta sitten mä tiesin vielä, että nyt hän tarvii tätä liikettä ja keinupeffistä mentiin leikkimään ja kovat vauhdit otettiin ja hän harrasti sitten salibändiä ja jalkapalloa. Ja tiesin tätä, no soitinten soittaminenkin on aika hyvä lääke muistaakseni siihen sitten. Niin voit varmasti nyt ymmärtää, että lapsi ei ole tahallaan hankala. Niitä on niin paljon erilaisia häiriöitä, mitä lapsella voi olla. Tai ajattelee sitten tämmöisiä ADHD:tä tai mitä kaikkea muita sitten ihan kehitysviivästymiä esimerkiksi voi olla tai muita tämmöisiä, että lapsi ei ikinä ole tahallaan hankala. Muista vanhempana se, että ole rauhallinen, sä olet sitä lasta varten ja sä opetat sille lapselle niitä tunteita, sitä tunnekäyttäytymistä olemalla itse rauhallinen. Tämä liittyy nyt seuraavaan videoon kyllä, että mä en jatka enempää tätä sitten, mutta jos on todella vaativa lapsi tai nuori, niin se helpottaa, että on aikataulut, eli vaikka viikon ohjelma laitetaan johonkin taululle valmiiksi ja käydään läpi se aina ohjelma, niin se helpottaa usein tilannetta. Ja se, että vanhempi on, tai molemmat vanhemmat ovat johdonmukaisia ja käyttäytyvät ennakoivasti, että ei suututa niin kuin yhtäkkiä vaan ja epäjohdonmukaisesti aina niin kuin saattaa olla semmoisia kauheita hermoromahduksia vaikka tai tämmöisiä niin kuin ylireaktioita täysin ennakoimattomasti, niin se ei ole hyvä lapselle, jos vuodesta toiseen jatkuu. Ole johdonmukainen, ei haittaa, jos menee välillä hermot, mutta se johdonmukaisuus, että lapsi voi luottaa siihen vanhempaan. Ja ole malli rauhallisuudella. Heippa!